Hyvät kaupunkilaiset, tänään on 8. päivä lokakuuta ja koronatilanne Suomessa näyttää menevän päivä päivältä huonompaan suuntaan. Tämä varmasti huolestuttaa meitä kaikkia ja siksi halusin tässä muutamia asioita tuoda esille. Meillä Saarijärvellä juuri tänä päivänä tilanne on hyvä, samoin koko Keski-Suomen maakunnassa. Eli täällä on näitä tartuntoja ollut, mutta ne on saatu hyvin hallintaan ja sellaisia tuntemattomia tartuntoja on kovin vähän. Siitä syystä Keski-Suomen maakuntaa ei ole julistettu kiihtymisalueeksi, ja kun itsekin seuraan tätä sairaanhoitopiirin johtoryhmän, tartuntatautien johtoryhmän tiedotteita, niin todetaan, että tilanne on hyvin, hyvin hallinnassa. Ja se käytännössä tarkoittaa, että meillä ei ole tällaisia ylimääräisiä ohjeita yleisten ohjeiden lisäksi koronaan liittyen. Mutta tiedämme, että tilanne on hyvin, hyvin tällainen herkkä, ja siksi haluaisin muistuttaa siitä, että Saarijärvelläkin meidän tulee käyttäytyä ikään kuin sinulla tai minulla se virus olisi. Eli vältetään lähikontakteja tuntemattomien ihmisten kanssa ja ollaan tarkkoja siitä, että ei tulla sairaana töihin tai sellaisiin paikkoihin, joissa tartunta voi olla mahdollista. Ja edelleen muistutan siitä käsihygieniasta, jätetään kättelyt tekemättä ja niin edelleen. Nämä on erityisen tärkeitä nyt tässä tilanteessa, juuri nyt, kun tällä hetkellä tilanne on täällä meillä vähän parempi. Ja sitten kun joudutaan tilanteisiin, jossa istutaan lähellä tuntemattomia ihmisiä tai joudutaan kohtaamaan, on erittäin hyvä, että käytämme näitä maskeja, joita nyt on hyvin kaupassa saatavissa ja tällä vielä niin kuin entisestään varmistetaan sitä, että tartunnat eivät pääse sitten sillä tavalla villisti leviämään. Sen haluan vielä sanoa, että me täällä kaupungilla seuraamme hyvin tarkkaan tilannetta. Jos uusia tartuntoja tulee, me saamme tuolta lääkäreiltä ilmoituksen, oli sitten päivä tai ilta, ja jos me tarvitsemme uusia rajoitustoimenpiteitä, niin meillä on hyvin nopea valmius sulkea toimipisteitä, laittaa ihmisiä etätöihin ja tehdä muita tarkempia ohjeistuksia. Pienillä paikkakunnilla on hyviä kokemuksia siitä, että kun toimitaan nopeasti, kun tartuntoja tulee, niin ne saadaan hallintaan. Tästä on monta ilahduttavaa esimerkkiä ja sellaisessa valmiudessa me täällä Saarijärvellä nyt olemme ja odotamme hyvin huolellisesti tulevia päiviä, mutta myös niin kuin positiivisella odottavalla mielellä, että kyllä tästä koronasta vielä selvitään ja tämä epidemia on jossakin vaiheessa ohi.